Päre! Hei, Minäkin olen täällä. pelataan Musta on story nimeltä Fear Amnesia. Amnesia. Saakka keittämässä jotain. Tää toimii. Ei saa. Mutta mitä hele... Tää pitäis olla aika alhainen. Nyt se vaan on. Onko? Ei oo lyhtyä. Ei oo mitään. Tää 30 FPS. Sanon nyt tääkin on Lukas. Ei oo Lukas, mut se ei tiedä. Mä tuosta FPS nyt tästä nousis pieni. Ois varmaan ihan jees. You fear. Are you afraid to die? Nope. I really want to survive. Yes. Never know. Can you? Totta pitus. Se välissä pitää olla sitä välistä. Se... Eiku... Ei oo. Turkka saa täältä. Vitun seidit saa. Jaha. Sanity potioni heti alussa. Se on aina mukavaa. Se on mukava. Pistä se viereen oleva lyhty. Kyttinen. Missä se valo? Sään? Tässä ei, tää on muuten aika pimeä kustoksi. Mä en tiedä, annetaanko sitä siis lyhtyä vai? Joo. Aha. Tässä tulee kumminkin heti vittu. Ei saatana. Niin. Tää on vittu. Oi vittu mikä morstaa saatana. Nyt on rikkomassa toista taloa. Tästä tulee niinku vitu paljon. Laudan. Sen... Se kuinka tulee syy. Pystytäänkö se on chain? First I have to explore this house. Pitää räjäyttää tuota. Mä niin tykkään tämmöstä hienosta. Nyt kun menee vielä silleen ihana hiljaa, toi muuttuu. Ääni oli kuuluu. Verta maassa. Ja... Täällä on ollut nainen. Jumalauta. Mikä... Ei saatana! Ei vittua. Mikä vittu se oli näistä? Se oli nainen. Mä näen, että täällä on nainen, niin täällähän oli nainen. Missä meni? Niin tänne. Kumpaankohan? Missä? Voi jumalauta. Se oli takana vielä joku tämmönen. Oh shit. Näyttää lupaavalta. Tänne mutta se nainen niin mitä se ylhäällä? Ylhäällä. Sitä oletaan. Sitä paskaa pitää ymmärtää. Nonni. Excuse me, what the fuck are you doing? Pärisee. Mitä vittu? I'm gonna go here. Ai vittu taas toi. Kuinka täältä äsken? Mitä kuuluu aina jotain paskaa? Mä en oikein luoda tuon kahteen. Katsotaan siellä. Toi tuli joku saatana tyhjä. Ei tuu mitään. Miks tää täyttää tyhjiä kuin kahveja? Ne on aina niin mukavia tuottavia. Ei se ikinä tule. Mikäs se on? Tinderbowl. Jos katsois nyt siinä. Nyt sä täältä tulee jotain. Missä? Pitää mennä siinä. Aivan tuo varmaan vaikuttaa jotain tavalla. Se taseus tuli paskaa taas. Öljyä annetaan, mutta mitään ei muuta. Sitten yrittää sitä. Se on senski. Mitä? Sitten mä katson, että mä olin... Ei sitä oo. Nyt onko tietysti päin. Parkkoon. Joo. Tää on tähän huonetta ja ei kun aivan tossa. Meipä katso sinne alaskin siinä. Tuo huoneessa. Se on vain tätä barrieri. Ai. Näin turhaan paskaa. Siinä. Machine room key. Siinä oli hylly sellainen. Tinderbowl. Mä en tykkää enää mennä. Miksi tää on kiinni? Ei oo. Katsoit taas väärin. Kyllä. Koska... Sehän. Ja taas se vitu M meni.
Mikä siinä oli tossa? Oliko se kova? Can you... Se oli toinen lukko siellä. Siellä. Täällä. Ei vaan sitä siellä. Täällä. Siellä. Molemmat. Siellä. Se oli. Se on lukas toiselta puolella. Ota siitä. Tääkin taitaa olla lukas toiselta puolella. Mä katson sen toiselle puolelle. Tää on teollista. Lantern! These planks are in the way. Must get rid of them. Kyllä. Ui saatana perkele, mikä vittu se oli, mä en saa tietää. Ai saatana. Mä oonks tajunnut sen, siksi mä tajusin saatana muuten perästä. Vitsi tuli kylmää päreet. Se palaat mä. Se on pistä yli. Sitä on. Mä en enää luota. Sä kurkkaset silleen pikapuu. Nää äänetkin on niin vitun karme. Pitää vetää. Shatosta on jo. Juu, ei kellariin. Ja tää ovi on auki mit. Oh. Vittu me joku syvä piste ovenkin. Pasa. Voiks sitä tuli? No vittu kuuluu kauheeta saatana murhinaa. Sitten kaappi. Sitten kumminkin tänne kaappiin vittu tulee joku. Ilmeisesti löytyy. Niin tohon viereen. Ei enää nuo. Mennään sitten loppuun. Hetkinen. Oisko täällä? Ei siinä oo lappu tossa. I am feeling very strange lately. Myself in this room. I don't want help from you. Just leave me alone. Ahaa, se sen murinan piti. Nyt sun Okei. pitää varmaan mennä sinne vitun kellariin. No, Tästä on ihan varmasti tää on niin vittu. Juu. Sanotaan. mä en pelästynyt, mä vaan olin ihmeessä, että mitä vittu. Ei lyö. Eikö ollutko? Sulla on jotain muuta paskaa siinä. Oi se lyö. Oli. Öljy lyö. Mukavaa. Mikä toi facecam näyttää? Juu. Kaikki. Jaa. Vittu mitä kuusipäiväistä. Oo. Jat ei vittu. Minkä vitun takia tää kääntyi? Ei mukavaa. Tsiikataan uudestaan. Minkä pauva? Ai niin mukavaa. Kyllä ei. Mä en tiedä, mut mä en tykkää. Ihan se on ihan joku... Joo. Sä et pois näin. Katso mene kaapista. Just taas samalla kuin siinä äsken oikeesti. Se on yläpuolella nyt luonnollisesti. Käsi! Ja ylhäällä ihan vitun varmasti. Ihan ylipäin. Katsotaan. Siinä on myös käsi! Ei yhtään. Tää ei oo ainakaan yhtään kuumottavaa, mut... Jäpä sen kaappia ja pistän tää burkkiin. Läydään vielä. Tai joo. Niin. Okei, pitäis ottaa täydet taas tähän näin niinku. Palataan sitten seuraavassa episodissa. Kyllä. Ei vitu. FPS on 60 heti kun mentiin kaappiin. Voi No niin. jumalauta, vittu mikä kaappi. Tää on sitten moi moi! Moi moi!